Se oli muutama. Tätäkö sä halusit? Martsa, mitä sä teet? Pyöritä mun tukkaa. Ja sitten? No, sulla on vähän yleisö. Mulla. Näköjään. Joo. Pysähysyleisöpäiväkirja. Eli Horsman päiväkirja. Horsman käy. Ei niihin tässä zoomattu. Lasilläkin. Joo. Mennään jo juoksemaan alas sitten Horsmapelto. Ei. Mulla on silmät kierrossa. Mitä sitten tapahtuu? Voitais mennä uimaan. Paitsi ettei voita. Missä junassa on uima-alus? En tiedä. Apua, elää! Ne menee vinoon. Mikä? Silmät. Onko hankkaa? Oo. No niin, mennään pois. Heippa.